No niin, moikka kaikille. Ajattelin tulla tekemään tällaisen videon kuulumisista ja vähän asioista, kaikenlaisesta asiasta. Aloitetaan kuulumisilla. Me ollaan Juhan kanssa Soul Songsia nyt synnytetty. Tämä meidän yhteinen tällainen sielun projekti. Ja nettisivut, minä varmaan sanoinkin ehkä viime videolla, nettisivut on nyt auki. Sinne on tullut jo 4 äänitettä. Niistä me voin kohta kertoa. Mutta tällaista olen synnytellyt täällä. Että se vie paljon niin kuin voimia, kun tekee yhden kanavoinnin. Ne tulee yleensä niin kuin monta päivää aiemmin niin kuin valmistautuakseen. On nyt teki jotenkin ajatus jumissa, mutta niitä olen tehnyt ja oli se Rakkauden pilarit -hoito, viimeinen live-hoito. Se oli aivan ihana, minä tykkäsin siis todella paljon. Minä kuuntelin itsekin sitä monena iltana nukkumaan käydessä, niin kyllä siitä tuli sellainen rakkaudellinen energia. Koko yön tunsi, kun nukkui sellaisessa rakkauspilvessä. Se oli aivan ihana. Mutta sitten toiseen hengenvetoon, että se hoito, sanottiin siinä hoidossa, että se menee niinku sinne, mihin rakkaus ei ole vielä koskettanut. Niin meissähän on paljon osasia jokaisessa ihmisessä, kun tänne maapallolle on tullut, että on semmoisia asioita, mihin ei ole rakkaus niin sanotusti koskettanut, niin se on siinä mielessä se hoito saattaa niin kuin laittaa vähän asioita pintaan ja mietintään niin kuin omassa elämässä ja kuvakulmaa niin sanotusti uusiksi. Ja mullakin on mennyt silleen, että mun kuvakulma on ollut tosi semmoinen niin kuin rakkaudesta käsin niin kuin moniin asioihin ajattelen. Olen aina ollut sellainen luonteeltanikin, mutta se jotenkin pistää vielä voimakkaammin, ainakin minussa, semmoista kuvakulmaa. Ja kiitos kaikille, ketkä siihenkin osallistui ja näin. Mutta niin, kuulumiset oli siinä, että mun elämässä nyt tarvii itsestä pitää paljon huolta ja liikkua ja urheilla ja olla metsässä ja luonnossa ja syödä silleen, että syö hyvin ja nesteyttää itsensä. Ja olen huomannut, että minun pitää olla äärimmäisen tarkka niin kuin siitä. Mutta jotenkin, kun pääsee tekemään nyt noita asioita, niin se ilo siitä on aivan jäätävää. Siis se on sellaista, niin kuin, että tietää, että tekee just niitä asioita, mitä kuuluukin tehdä. Sitä omaa niin kuin, sellaista sielun polkua. Ja se on myös jostain asiasta, kun innostuu niin paljon, niin iloinen, niin se myös väsyttää jollain tasolla. Sieltä sellaista ilosta laskeutuminen aina siihen arkeen ja kaikkea asiaa, niin se on välillä kestää niin sanotusti hetkisen, mutta nekin pitää opetella ja tälleen. Mutta siitä. Sinne tuli nyt sitten, mikäs päivä se nyt oli, 2 päivää sitten perjantaina. Tuli todella iso jäätävä äänitekanavointi. Ja se oli siis runsauden hoitoäänite. Ja sen kun minä tein, tai sitä kun minä tein, niin se niinku kesken kaiken se konekin jo vähän niinku töksähti. Mutta minä sain jatkettua sitä. Että ne energiat meni jotenkin niin semmoiseksi. Se on just sitä niinku, mulle näkyi siinä niinku semmoista paratiisimaista rakkautta. Mutta siinä sanottiinkin, että se hoito menee niinku silleen jokaisen niinku omiin toiveisiin, mistä itselle tulee sellainen runsaudellinen olo. Sehän ei ole ensisijaisesti mikään materia. Mutta jokainen voi saada iloa materiasta. On se sitten mikä tahansa. Tai ihmissuhteista tai runsaus koostuu sitä, että sulla on sellainen olo, että sulla ei niinku puutu mitään sisäisesti. Niin sitä. Koska sieltä sisältä käsinhän se lähtee, se kaikki.
hyväkään ei tunnu hyvältä, jos ei se tunnu sun sisimmässä hyvältä. Niin. Tarkalleen ottaen otin itse sen hoidon myös vastaan ja huomasin seuraavana päivänä, että tuli vähän oiretta, puhdistusta oiretta, mutta se meni tosi nopeasti ohi. Mutta olen tosi iloinen, että olen saanut tehtyä niitä juttuja ja koen, että se on niin kuin jollain lailla tuo uutta energiaa ihmisille. Ja jumikuuppa. Siis tullut hyvää palautetta, se piti sanoa. On tullut ihanaa palautetta jo nyt niistä hoidoista ja äänitteistä. Että on ollut tosi kuulemma paljon apua. Siellä on sisäisen turvan, niin kuin emotionaalisen turvan hoito, vahvistus. Sitten siellä on tunteiden vapauttamiseen liittyvä hoito ja sitten runsauteen ja sitten sisäiseen voimaan, sisäinen soturi. Et jos on sellaista voimattomuutta, niin se on hyvä. Mutta semmoista. Niin. Ja sitten minä lupasin, mulla on pitänyt tehdä video selvänäöstä ja selväaisteista, kun se Arto kyseli tuolta somesta. Terve vaan, jos katselet tätä, niin lupasin siitä joku aika sitten tehdä, että teen jotain videon tynkää siihen aiheeseen liittyen. Mutta tämä tulee vain ja ainoastaan mun oman kokemuksen kautta tämä tieto. Ja selvä aistejahan on monia. Eli selvä aisteihan on korva, siis kuulo, näkö, tunto, haju, ehkä myös makukin. Mutta itse olen kokenut niistä kaikkia elämäni varrella. Selvänäköä olen kokenut lapsesta asti, mutta en ole tajunnut, että se on sitä. Et monestihan niin kuin meidän fyysiset silmät, jos mulla menee vaikka kolmas silmä energia tukkeeseen, tai sinne meneekin jotain sellaista energiaa, mitä sinne ei kuulu, niin mullahan meinaa lähteä siis fyysisistä silmistä näkö. Että ne on niin liitoksissa toisiinsa, että joku ei voi edes tajutakaan, että se voi nähdä niin kuin jotain, mitä muut ei näe, mutta se luulee, että se on oikeasti totta. Että se voi olla niin vahvaa se selvänäkö näin niin kuin fyysisille silmille. Kaikkihan on energiaa. Sitten on sellainen sisäinen silmä, että sitten tavallaan siellä mielenkuvissa näkee, siellä pään sisällä näkee niitä kaikenlaisia asioita tai tulee viestejä päähän tai muuta. Ja sitten voi myös kopata siinä energiassa, pystyy koppaamaan niin kuin toisista ihmisistä ihan vahingossakin niin kuin asioita. Se ei ole mitään sellaista, niin kuin, se on niin kuin dataa, mitä myö niin kuin käydään tuolla meidän tiedostoissa. Toiset ihmiset ovat enemmän auki, toiset vähemmän. Ja kyllähän sitä kolmatta silmää pystyy niin kuin aktivoimaan ja avaamaan, jos on vaan halukas ja valmis siihen. Ja sehän tuo sitten myös niitä omiakin niin kuin sisäisiä maailmoja esiin. Sillä kolmannella silmällä nähdään myös ne sisäiset maailmat. Niin kuin valo ja varjo. Ja se myös, että herää siihen aistimaan niitä, luo sen kentän myös siihen ympärille. Että sit myös vetää puoleensa sitä valoa ja varjoa. Joo. Ja sitten se selvä kuulo. Se liittyy myös siihen samaan kategoriaan, mutta se tulee niin kuin kuulemisen kautta. Ja on sisäiset korvat ja ulkoiset korvat, ja näillä fyysisillä aisteilla pystyy kuulemaan myös sitä. Minä olen kuullut monta kertaa elämäni aikana sitä. Minä olen kuullut sellaista enkelimusiikkia, minä olen kuullut puhetta, minä olen kuullut tonttujen kellojen kilinää, minä olen kuullut avaruusmölinää, minä olen kuullut. Mun tyttären kanssa ollaan kuultu joskus. Itse asiassa oli tosi outoa, mutta se oli siis, me oltiin ihan hiljaisuudessa mun asunnossa. Niin se kuulosti ehkä sellaiselta haitarilta. Tai sellaiselta. Mutta siitä tuli, me kuultiin se molemmat. Siinä tuli toi Star Warsin se tunnari, se. Tiit, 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 tiit.
Ja silloin siihen aikaan olin todella auki kaikelle mahdolliselle. Niin kuulin aika paljon ja näin paljon silloin asioita. Sitten jossain vaiheessa, kun elämä muuttui ja tuli enemmän niin kuin asioita elämään, niin ne niin kuin sulkeutui jossain vaiheessa. Mutta mulla on aina ollut kuitenkin se kanava, millä minä niin kuin toimin, niin aika auki. Niin ja selvä hajuaisti. Se on kyllä mielenkiintoista. Minä pystyin haistamaan. Jos me puhun vaikka puhelimessa jonkun kanssa muinoin, niin minä pystyin haistamaan, että oliko joku juonut alkoholia esimerkiksi, vaikka se tuli suoraan se alkoholin niin kuin haju. Tai sitten toi sähkötupakka. Tai jos minä en välttämättä ollut puhelimessakaan, niin jos minä tunsin, että minä tunnen jonkun ihmisen niin kuin energian, siis tutun, niin minä saatoin, nyt ottaa, että tulee niin kuin suoraan, joku tietyn henkilön tekeminen tulee suoraan niin kuin hajuna nenään. Ja muitakin hajuja. Ja ne selväaistit, niin kuin, niitä ei, että se selvä kuuloo, niin sitä on tosi vaikea niin kuin hallita, kun enemmän näitä muita pystyy silleen hallitsemaan. Ja se on niinku, se on aikamoinen oppi elää niiden kaikkien aistien kanssa, sille että sä pystyt kommunikoimaan ihmisten kanssa, koska kaikki ihmiset ei tajua sitä, kuinka herkästi niinku minä kuulen tai näen tai tunnen ihmisten niinku todelliset ajatukset tai aikeet. Niin siinä mielessä minä olen hyvin hienotunteinen ihmisille. Ja lähimmäiset tietääkin sen, että minä olen todella herkkä. Miehän saatan unessakin jo nähdä ihmisten asioita. Siis en mitään huonoja asioita, ei mitään sellaista pahantahtoista, mutta että saattaa tulla, että jotain niin kuin avun tarvetta tai jotain muuta, niin sitten siellä unitasolla tulee viesteinä tai tapaan ihmisiä. Niin se on aika. Ja joskus, kun se Arto taisi kysyä siitä telepatiasta, niin senkin niin kuin, se telepatiahan on ihan jo voimakasta. Mulla on ollut aina tiettyjen ihmisten kanssa. Mutta olen myös kerran kopannut yhden ihmisen ajatukset, kun on kävellyt sen ohi ja se ei ole ajatellut minusta mitenkään mukavasti. Kävellyt sen ohi ja silleen, se on tullut suoraan, että se niin koppasen sen. Niin, no, eihän se nyt mukavaa ole, mutta valitettavasti näin voi käydä. Ja mun mielestä se uusi aikahan just liittyy siihen, että kun ihmiset heräävät näkemään, kuulemaan, aistimaan enemmän kuin nyt ennen, niin se edellyttää henkistä kasvua jokaiselta, koska kukaan ei voi piilottaa itseään. Tai ei voi olla ilkeä. Tai jos on ilkeä, niin pakko katsoa sisimpään, että miksi on ilkeä. Niin, eli se edesauttaa sitä jokaisen ihmisen sisäistä kasvua. Että emme voi enää piiloutua miltään tai keltään, koska jossain vaiheessa suurin osa tulee olemaan jollain lailla niillä aisteilla enemmän tekemisissä kuin aiemmin. Mutta siitä aiheesta niin mä en tiedä miltä tuntuu olla, että niitä ei olisi. Mä en osaa siitä kertoa, mitä sitten ihmiselle tapahtuu, jos sillä on ollut vaikka hyvin sulkide kanavat ja sitten se yhtäkkiä lävähtääkin auki. Mä en tiedä siitä oikeastaan, miltä se voisi tuntua, mutta voisin kuvitella, että se voi olla aika semmoista räjäyttävääkin, että yhtäkkiä niin kuin tulee sellainen, niin kuin, vähän niin kuin jos kameraan laitetaan sellainen linssi, niin tulee laaja kuva tai joku, kaikki kirkastuu ja herkistyy kuulemaan ja tulee sellaista niin kuin, maailma niin kuin avautuu monille tasoille enemmän ja syvemmin ja silleen. Ja sitten näkee helpommin niin kuin totuuden tai vääryyden, mutta asioilla on aina monta puolta, että mikään on absoluuttista. Mutta neuvoja on siihen, että jos haluat omaa niin kuin sitä intuitiivista tietoisuutta
tai kolmatta silmää niin kuin aktivoida, niin pitää olla paljon omassa energiassa. Pitää osata olla hiljaisuudessa, pitää osata maadoittua. Tarvii olla sellaisessa läsnä olevassa tilassa ja jotenkin hallita omaa energiakenttää ja niin kuin sakraa eli omaa sisäistä maailmaa. Eli silloin kurkistetaan sinne omaan sisäiseen maailmaan. Ja voi pyytää niin kuin avausta itse, tahdon nyt avautua. Ja sitten sitä vaan harjoittelemaan, että kyllä se kaikilla tulee toimimaan. Toisilla herkemmin ja toiset tarvii siihen vahvistusta, koska jokaisella ihmisellä on yksilöllinen niin kuin keho, mieli, energia. Eli ne kaikki toimii vähän eri tavalla, mutta silti samalla tavalla. Niin tutustua siihen omaan energiaan ja omaan niin kuin tapaa toimia on ehkä paras ratkaisu siihen. Joo. Mitäs muuta? Mulla oli jotain muutakin vielä. Mistä mun piti sanoa? Niin, siitä. Taivaasta terveisiä. Mulla oli todella kummallinen. Mie en nyt ehkä tätä tarinaa kerro alusta loppuun. Mie voin silleen niin kuin nimettömänä kertoa ja vähän osviittaa, mitä on kyseessä. Mutta siis semmoinen vanhempi mies, joka on kuollut nyt jo monta vuotta sitten, niin tuli yksi päivä tuossa, kun olin keittiössä vesemässä juomapulloa, niin mulle tuli vaan sen nimi mun päähän ja sitten ajattelin, että herrat syykkäinen, että onko se nyt tässä? Sanoin sille vielä, että odota, minä pesen tämän pullon, niin sitten minä voin niinku keskittyä kuuntelemaan, että mitä sulla on niinku asiaa. No, meillä jäi siis silleen, että meillä oli sellainen pieni väärinkäsitys hänen kanssaan. Mulla oli silloin mielin starttirahalla silloin, olin just aloittanut yrittäjyyden. Ja menikin aika kauan, kun tuli noin koronat ja kaikki, niin minä elin tosi pienellä niin kuin rahalla. Ja tein sitten yhteistyötä tämän miehen kanssa ja sanoin, että hän opetti minua siis laulutunteja. Ja minä sanoin sille, että mulla ei sitten oikeasti ole rahaa, että minä olen aika niin kuin tiukilla, että mulla on nyt tässä niin kuin tällaista ja tollasta. No se puhui minut ympäri, että tulet nyt sitten ja vähän niin kuin antoi ymmärtää, että minä saisin niin kuin halvemmalla. Se ei kertonut mitään hintaa. Ja minä hölmö sitten. Minä sitten sanoin sille monta kertaa, että tiedät, se oikeasti, että mulla ei ole edes autoa, että mulla ei ole niin kuin mitään. Ja tietysti parisuhteessa tietenkin Juhan kanssa, mutta eihän nyt Juhan rahoilla halunnut tietenkään elää, niin siinä kävi sitten silleen, että sitten minä jotenkin kävin siellä ja se sanoikin, että no tää ja tää hinta. Minä olin sellainen, että apua minä oksenan kohta, että ai se pyytääkin mut näin paljon. Ja sitten minä sille hädessä ja sanoin, että tiedätkö mitä, että sinä nyt pari kuukautta odottamaan, että minä saan maksettua sulle nämä, että en mä pysty tähän. Sori. Ja sitten se rupesi laittelemaan Juhalle viestiä, että voisi maksaa. Sitten minä suutuin sinne, että ethän se voi jumalauta mun mielessä soittaa, että maksa mun lasku. Et kun minä sanoin sulle aivan selvästi, että näin ja näin ja näin, ja ei uskonut. Ja sitten siitä tuli sellainen mytty, ja minä sitten viimeinen ne maksoin sille, mutta se jäi vähän se kuvio vähän oudoksi. Niin sittenhän se kuoli sit parin vuoden päästä, ja minä en ottaa siis helmiin, niin siinä tapahtui semmoinen erkaantuminen, ja se tuli siis pyytää multa anteeksi. Ja siis niin herkistyin, että Herran Jumala, että mitä ihmettä. Ja se sanoi, että hän oikeasti ei uskonut minua, kun minä sanoin sille. Se sanoi, että ei hän uskonut, mitä minä sanon. Ja sanoi, että hän niin kuin pyytää anteeksi, että hän ahneuksissaan niin kuin sit käytti vähän minun niin kuin hyväksi, kiltteyttä, puhui ympäri. Ja että siinä oli molemmin puolista varmaan, että minä en osaa pitää rajoja ja hän tarvii rahaa. Niin helppo nakki ottaa sitten. Nämähän on aina molemminpuolisia asioita, tällaiset sielulliset kohtaamiset, missä niin kuin joutuu jonkun ihmisen kanssa vähän niin kuin epäselviin vesiin. Niin minun niin harmitti se ja sitten samaan aikaan suututti silloin.
Ja hävettikin se, että okei, mulla ei oikeasti ole vaan rahaa, että mitä helvettiä. Niin. Ja sitten se sanoi vaan, että terveisiä täältä taivaasta, että he katselee siellä, että mitä mie puuhastelen ja jotenkin tsemppasi tosi paljon. Mutta se oli jotenkin mun mielestä, mie herkistyin siihen asiaan, että oikeasti vau. Että mikään ei ole niin kuin lopullista, ei tietenkään ole. Niin, että siltikin rajan takanta voidaan tulla, pyytää anteeksi ja myöntämään oma virheensä. Ja kyllä miekin siis nöyryn sanoin, että ei mitään, että joo. Että kyllähän miekin itse, niin miksi mie en kysynyt siltä selkeästi, että paljon sinä haluat niin kuin kerrasta. Mie vaan niin kuin luotin, että joo, no ei se nyt varmaan samaa hintaa ota, kun mie kerroin silleen, että kun mulla on huono tämä rahatilanne. Niin, siinä oli sellainen oppi sitten. Ja monethan on luullut. Minä olen aina sanonutkin, että luulohan ei ole tiedon väärti. Että minusta on luultu jo kauan sitten, kun minä olin nuorina tyttö, että minä olisin jostain rikkaasta perheestä, vaikka minä olen aivan päinvastoin ollut ihan niin kuin elänyt niin pienillä rahoilla ja en ole tyyliin saanut niin kuin mitään. Niin mä en tiedä, mistä se niin kuin johtuu, että ihmiset ei usko, mitä minä sanon. Sitten kun minä olen rehellinen, minä olen mieluummin umpirehellinen kuin se, että minä niin kuin jotenkin haluaisin jotain ihmistä. Niin kuin jollekin ihmiselle jotain niin kuin huonoa. Mulla on aina hyvät lähtökohdat, en minä halua kellekään aiheuttaa mitään pahaa tai väärin niin kuin käyttää mitään asiaa. Niin semmoista, että kyllä sieltä taivaasta meitä ihmisiä nyt sitten katsellaan, että mitä täällä tapahtuu ja opastetaan. Ja asiathan nähdään sitten kirkkaammin ja valoisammin, kun mennään sinne toiselle puolelle. Jos teilläkin on jotain rakkaita, ketkä on kuollut ja on jäänyt asioita kesken, niin kyllä niitä pystyy vielä niin kuin selvittämään. Ei ole siitä kiinni. Mun mielestä tosi kaunista ja herkistyttävääkin. Sieltähän se mun isäkin sieltä aina opastaa minua. Ja silloin kun se kuoli, niin kun minä sille sitten sanoin siinä, se kävi siis ottaa sen piikin, niin minä niin kuin sanoin silleen, että voisi olla, että se et menisikään ottaa sitä. Niin silloin kun se sitten kuoli, niin sen kanssa minä sitten juttelin kanssa, niin se näki asiat vähän selkeämmin ja kirkkaammin sitten siellä, että mitä minä tarkoitin. Mut elämä on sellaista. Elämä on. Jokainen meistä täältä poistuu ja näkee asiat joskus laajemmin. Ja voi olla, että tässäkin elämässä näemme asiat laajemmin. Koittakaa antaa anteeksi ja pyytää anteeksi toisiltanne. Se on ehkä se, mihin suosittelen pyrkimään. Joo. Mutta ei multa vissiin tällä erää mitään muuta. Jos on jotain aihetta, mistä haluaisitte, että keskustelen, niin laittakaa ihmeestä siitä sitten viestiä, niin enköhän me jotain keksi hölötettävää. Mutta. Sinne linkkikenttään laitan nyt sitten taas linkin sinne Soulsongsin sivuille. Ja kiitos kun katsoit ja jos olet uusi, niin tykkäilehän tai laita tiliseurantaa, niin täällä tulee videoita. Heippa rallaa!